Diana. I'm Eki's girlfriend. It's pretty normal, actually. It's really easy to be with him because it's basically his full-time job. He has a time schedule when he plays and practices in the morning, and we spend time together in the evening. Aloitus Ekille tästä. 4-4 vastaan tässä tää 5 sekuntia, että nyt tämä saattaa olla kyllä. Tämä saattaa olla kyllä ratkaiseva juttu. Aloitus, voitto, kiekko viiva Joe Moulinille. Viivasta lähtee Letongin pommi. Mikä maali! 4-tonnin laukaus Chris Letangalle sekuntia ennen jatkoerän loppua. Ja näin Suomi on saanut uuden NHL 19 mestarin Erik. Yeah, so at the end I became a Finnish champion. So of course I'm very happy.